Karhenna pitoalue teippikotelon reunassa olevalla hiemopaperilla. Pitoteipillä alue on noin 5 senttiä lyhyempi molemmista puolista pitoaluetta kuin normaali voiteelle. Puhdista karhennettu alue pölystä. Paina pitoteipin pää karhennuksen alkuun ja vedä rasiaa pohjaa pitkin karhennetun alueen loppuun asti. Katkaise pitoteippi rasian kulmalla puristamalla rasian jarrukohdasta ja vetämällä rasiaa vetosuuntaan. Toista laitto toiselle puolelle olasta. Paina teippi kiinni pohjaan niin, ettei teipin ja pohjan väliin jää ilmakuplia. Poista suojapaperit ja tarkasta mahdolliset ilmakuplat. Painele suojapaperin avulla teipin päät ohuemmiksi.